asiasta. Vittu, nyt otetaan. Kierto Folkilta kotiin. Vedi! Hyvä HMC! Ja kannustusta! HMC! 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 Tiukkaa vääntöä jokaisen pari osalta. Kuka vie voiton? Kuka saa ratkaista olla miehensä maahan? Ano selkä! Ota Sami irti! Hyvä herra, pidä vaan! Etsitään ratkaisuja. Tarvitaan vain yksi mies nurin, jonka jälkeen tämä alkaa kaatua. Kättä yhteen! Kappis! Kappis!
Kymppi! Kiinni vaan! Tänkun aseita katkeilee. Tiukkaa vääntöä. Hyvä Sasu! Hyvä Sasu! Hyvä! Pano Lappis tasapaino! Hyvä! Taputtakaa, taputtakaa! Sasu, kädet on ristissä! Työnnä just noin! Keltaa taaksepäin! Juri irti! Itelleen tilannetta. Ohjeita uudellaan puoleen ja toiseen. Hyvä Sasu! Jaksaa, jaksaa Lappis! Miten tässä käy? Miten tässä käy? Juri on vanha ja väsynyt! Sasu! Sasu! Jeesa on Lappista! Kovaa vääntöä, kovaa vääntöä! Ja taas saadaan mies irti! Rauhoitetaan tilannetta, päästään klitsistä pois. Nyt olisi tilanteet, saisi vaan hyödynnettyä niitä. Sarjassa miehet 5 vastaan 5. Ja aivan viimeisenä käydään...